tää kelluu, nyt kun vähän sais lykättyä. On täällä vääsy. Täällä on jotakin saata. Odota, saat tuon liinan. Kato, ettei mene vetaria ynnä muuta. Se tuli tänne ja... Ai vittu. Se tuli tänne, se on nyt nälkistu. Melkein tuli Kikkeliihin kuule tuota. Joo. Se on täällä asti tulossa keppi. Voi Jeesus korompi. Nyt kun tuota, mitä se tekö, löystyykö se yhteen kääntää tuota. Ei sitä tarvi muu. Se on niin nälkis siellä. Täytyy tuu penkkiä. Se on täällä. Joo, hyvä kun on kääntynyt alapäin. Se oli nyt kuuntelijan korvassa suosittu.
sit paskaa.